Saat helposti tilattua Visma-Payn verkkomaksut yrityksellesi osoitteessa visma.fi/VismaPay ja painamalla Tilaa VismaPay. Pääset etenemään täyttämällä hakemuksen esitiedot ja painamalla Tilaa. Tämän jälkeen sivusto ohjaa sinut laajemmalle hakemuslomakkeelle. Hakemuksen täyttö aloitetaan yrityksen perustiedoista. Jotta hakemuksen täyttäminen onnistuisi ongelmitta, suosittelen kirjoittamaan kaikki kentät manuaalisesti ilman kopioi-liitä-toimintoa. Kun jokainen kenttä on täytetty onnistuneesti, voit painaa itsesi seuraavalle sivulle. Tällä sivulla tulee sinun kertoa tarkemmin verkkokauppasi myymistä tuotteista. Toimialan sekä liiketoiminnan tyypin pystyt valitsemaan helposti pudotusvalikosta. Jos verkkokauppasi on vielä testivaiheessa, voit syöttää myös testisivuston osoitteen. Muussa tapauksessa kyseisen kentän voi jättää tyhjäksi. Tietojen syöttämisen jälkeen voit painaa taas seuraavalle sivulle. Tälle sivulle syötät yrityksesi maksuliikennetiedot. Jos yrityksesi myy lahjakortteja, tilauksia tai jäsenyyksiä, tulee niiden myyntiosuus syöttää tähän. Pankkitiedoissa tulee huomioida, että kaikilla yrityksillä tulee olla yrityksen nimissä oleva pankkitili, pois lukien toiminimi. Jos kauppiastilisi on tulossa osaksi kanavaa, lisätään kanavan tunnus sivun alaosaan. Muussa tapauksessa voit jättää kentän tyhjäksi. Seuraavalle sivulle syötät yrityksesi yhteyshenkilön tiedot sekä sähköpostin kirjautumista, tilitysraportteja sekä tiedotuksia varten. Tämän jälkeen painat taas seuraava, jolloin pääset maksutavan hinnasta sivulle. Tällä sivulla voit valita myös yrityksellesi haluamasi lisäpalvelut. Laskutussivulle tulee yrityksesi laskutustiedot. Tähän syötetään myös verkkolaskutiedot, jos sellainen on käytössä. Omistusrakennesivulla tulee sinun syöttää yrityksesi edunsaaja. Jos haluat lisätietoja edunsaajista, voit klikata itsesi patentti- ja rekisterihallituksen sivuille tästä. Viimeisellä sivulla tulee täyttää allekirjoittajan tiedot. Hakemus tulee allekirjoittaa kaupparekisterin allekirjoitusoikeuden mukaisesti. Kun painat Allekirjoita -painiketta, lähtee sinulle automaattisesti allekirjoituslinkki antamaasi sähköpostiosoitteeseen. Allekirjoituksen jälkeen hakemus tulee VismaPaylle käsittelyyn ja voit jäädä odottamaan yhteydenottoa.